mietittiin nyttikästä kautta naisten iltaa ja just mun likkakaverit lähti ja joo. Meillä oli ihan kivaa ja kaveri teki nämä. Nää on ihanat. Mä tykkään näistä paljon. Teki mulle hienon kampauksen. Joo. Mutta mä menen käymään suihkussa. Tykkäsitte tästä mun videosta taas ja mä laitoin nyt noita mun yrttejä, kaikkea mahdollista, mitä ovatkaan, niin laitoin niitä kasvamaan. Kyllä. Ja mä ajattelin nyt mennä tekemään ruokaa ja semmoista. Onko siellä yhtään ketään semmoista, joka tykkää kans laittaa yrttejä kasvamaan ja semmoista? Voi laittaa tuonne kommenttia tai laittaa mulle viestiä tai semmoista. Mutta joo. Mutta kiitos kun katsoit tämän videon ja toivottavasti tykkäsit. Ja me nähdään sitten seuraavan videon parissa. Moi moi!